Moikka! Terveiset täältä mun auringonkukkapellolta. Tänne on auringonkukkien lisäksi kylvetty aluskasviksi kesäkukkaseosta ja veriapilaa. Tämä on meidän ainut lohko, mikä meni kumoon niistä rankkasateista, mitä oli tuossa vähän aikaa sitten. Muuten kasvustot on pysynyt kyllä tosi hyvin pystyssä. Tämä alkaa olemaan aika kukinnan loppupuolella jo. Vähän niin kuin meidän sadonkorjuukin, ei ole enää montaa kymmentä hehtaaria jäljellä. Mä ajattelin, että tänään käydään kukkien lisäksi katsomassa vähän miltä näyttää ne keräjäkasvi, aluskasvikokeet, mitä riistasiemenen kanssa käytiin kylvämässä silloin toukokuussa. Ja sitten mä saan vieraaksi Pasfilta Annin. Lähdetään Annin kanssa katsomaan mallasohraa ja katsotaan, että onnistuisiko sen puinti tästä, kun keli vähän kuivahtaa. Tervetuloa mukaan! Nyt ollaan täällä entisellä maanparannusnurmilohkolla, mihin on onnistuneesti saatu perustettua syysrypsi. Nyt jännitetään, että miten se talvehtii, mutta siis toistaiseksi näyttää tosi hyvältä kasvusta. Ja siis tämä maan rakenne on ihan silmin nähden kyllä muuttunut. Tämä on tällaista ilmavaa hyvin murustuu. Ja kyllä niin kuin 2 vuotta sellainen maanparannusnurmiseos ja sitten jankkurointi siinä puolessa välissä, niin kyllä vaikuttaa niin kuin todella hyvältä. Moi! Moikka Anni! Tervetuloa Raussilaan. Kiva nähdä pitkästä aikaa. Kiitos, oli kiva tulla ja heti päästiin tämmöiselle vähän erikoisemmalle lohkolle. Sulla on täällä jotain vähän erikoisempaa kylvettelyä. Joo, täällä on keräjäkasveja. Täällä on keräjäkasvi- ja aluskasvien tällainen havaintokoe, mitä me kylvettiin Topin kanssa silloin toukokuussa. Mennäänkö katsoa vähän, mitä kaikkea täällä on? Joo. Tällainen sen kuuluisi olla siellä satokasvin alla. Niin mitä kaikkia erikoisia kasveja tässä oli? Tässä on muun muassa sikuria, mikä onkin mun yksi lemppari. Se vaikuttaa myös siihen niin kuin maan rakenteeseen ja se tuo tosi paljon multavuutta siihen lisää. Ja silloin tällainen tosi voimakas juuri, tosi iso, niin se kun sit lahoaa sinne, niin se tuo tosi mukavasti multavuutta. Nyt ne on tietysti näin pikkuruisia vielä, mutta voitte kuvitella, mitä se näyttää sitten tuossa, kun se syksyn mittaan vielä kasvaa. Niin ja kuitenkin kuivasta keväästä huolimatta kaikki lähti kasvamaan. Mä luulen, että se auttoi, kun nämä mullattiin silloin kylvön jälkeen. Sitten sä pystyt pitämään sen kaiken kosteuden, tai siis kaiken. Tässähän ei juurikaan ole satanut, niin kuin silloin toukokuussa. Paitsi sitten juhannuksen jälkeen alkoi se sadejakso, niin silloin varmasti iti loputkin. Kuten myös kaikki rikkakasvit iti silloin. Niin. Et jotkut pellot näyttää aika mielenkiintoisilta. Se on ollut tämän kasvukauden sellainen erityispiirre kyllä. Ja näkee kyllä, on vielä aika kosteeta tämä maa, mutta mites päästäänkö me vielä tänään puimaan jotain? Ihan varmasti päästään. Mennäänkö vaikka seuraavaksi katsoa sit mallasohralohkoa, mitä olisi tarkoitus alkaa puimaan? Joo, mennään. Hyvä, mennään sinne. Noniin, nyt lähdetään puimaan. Meillä alkaa puinit tosiaan olemaan aika loppusuoralla. Enää on 40 hehtaaria tätä ohraa jäljellä. Ihan ok laadut on ollut tähän mennessä, mutta tää alkaa näyttää jo vähän tummemmalta. Mutta katsotaan kuin käy. Meillä tosiaan 2 kuivuria käytettävissä, mutta silti meidän pullonkaula on oikeastaan ne kuivurit. Et vaikka toi puimuri on vähän pieni, niin me keritään silti sillä ihan hyvin puimaa kaikki kuivurit ja peräkärryt täyteen. Eiks vaan, että me ollaan nyt samalla lohkolla, missä oltiin silloin kasvinsuojelujaksossa? Joo, silloin me mietittiin, mitä kasvinsuojelutoimenpiteitä voisi tehdä seuraavaksi. No mitäs se siitä meni sitten? Menikö? Joo, meni lähes suunnitelman mukaan, paitsi toista kertaa ei tarvinnut käyttää Medax Maxia, koska siinä tuli se kuiva helle poutajakso pitkä, niin se tavallaan auttoi siinä, että tämä kasvustohan näyttää nyt aika hyvin pysyneen pystyssä kyllä. Kyllä. Mutta Priaxoria vedettiin sitten uudestaan vielä, eli tämä on saanut 2 kertaa sen Priaxorin.
Ja tässähän oli siis sellainen accidentti kävi tällä lohkolla, että tässä oli paikallinen raekuuro. Ne oli sellaisia yli peukalonpään kokoisia rakeita, niin se katkoi suurimman osan näistä pääversoista. Niin sivuversot on nyt ne, mitä tässä nyt niin kuin näkyy, mutta se oli nyt entistä tärkeämpi, että me ajettiin se sinne, että se kasvusto pysyy mahdollisimman kauan niin kuin terveenä. No joo. Ja ensimmäinen kierros on puimurillakin päästy vetämään, miltä se näytti sieltä käsi. No siis tosi hyvältä nyt pitää niin kuin tämän kasvukauden olosuhteisiin nähden, niin pitää olla positiivisesti yllättynyt, että ihan ok nyt sitten kuitenkin, vaikka näytti tuossa kesäkuussa, että mä olin jo julistamassa game over, mutta ihan hyvältä näyttää. Ja aika kuivaakin tuntuu olevan. Joo, tosi kuivaa. Eli puintikosteus on siinä 17 paikkeilla. Joo. Tuossa aamupäivällä näkyi koneita, että oli kipsin levitystä. Kerro vähän sitä kipsistä lisää. Joo, siis se on kalsiumsulfaattia, eli sinne tulee kalsiumia, rikkiä ja sitten vähän fosforia. Niin pelkästään ne ravinteetkin on tosi hyvä sinne pellolle, koska siis rikkiikää ei nyt enää liiemmin ole nähty noissa peltomaan analyyseissä. Ja sitten toisaalta se vaikuttaa siihen mururakenteeseen, murukestävyyteen, niin me saadaan kaikki ravinteet pysymään paremmin siellä pellolla. Onko se sitä monta kertaa jo ajanut? Joo, niin se on nyt toinen kerta, kun meille tulee kipsiä. Että aikaisemmin levitetty viime vuonna nämä lohkot, missä nyt ollaan, ja nyt sitten levitetään ne, mitkä on siellä Raussilassa. Ja tämä on siis kipsihankkeen toimesta, että mun on tarvinnut vaan hakea sitä kipsiä sinne mun lohkoille, että kaiken muun ne hoitaa. Okei. Joo, tää lohkohan näyttää nyt tosi hyvältä, niin eiköhän me pistetä vielä pieni veikkauskisa pystyyn meidän katsojille. Joo, eli katsojat saa arvata, että mikä on tämän lohkon keskimääräinen hehtaarisato. Ja palkintona voi voittaa sitten PASFin tuotepaketin. Joo, siellä on vaikka ja mitä. Onnea kaikille arvontaa. Me jatketaan täällä puinnit loppuun. Tsemppii teille kaikille muillekin puinteihin ja nähdään hei viimeisessä jaksossa. Se on sitten lokakuussa. Ja onnea kaikille arvontaa. Moikka!